Hypätkää kyytiin. Matka jatkuu. Seuraavaksi testaamme ihmisten hyväuskoisuutta. On todella helppo käydä rosvoamassa kodin arvoesineet, kun on ensin käynyt tutkimassa paikat. Tästä aiheesta kertoo tämän ohjelman toinen jakso, hetkisen kuluttua. Olen Sampo Karpo ja ohjelma jatkuu. Viime keväänä kerron asunnottomuutta käsittelevässä ohjelmassamme, kuinka asunnottomat joutuvat menemään rappukäytäviin yöksi luvatta, välttääkseen näin jäätymiskuoleman. Pääsin sillä oikein iltapäivälehteen, joka on aina yhtä hauskaa. Seuraavassa jutussa näytän, kuinka helppoa on päästä ventovieraiden asuntoihin ilman minkäänlaisia rautalangan pätkiä tai murtovälineitä. Tarkoituksenani on todistaa, kuinka helppoa on murtovarkaan tehdä huolellinen kartoitus asunnoista, hälytysjärjestelmistä ja varastettavasta omaisuudesta. Monistin itselleni kaavakkeita ja otin kainalooni kansion. Esitin tekeväni jonkinlaista televisiotutkimusta. En uskonut, että kukaan päästäisi näköistäni nupopäätä pihaporttia pidemmällä. Saanko mä minuutin teiltä aikaa? Mä teen tämmöstä suomalainen ja televisio tutkimusta. Kun olin tentannut pihalla istuvaa talon isäntää muutaman minuutin, niin päätin kokeilla päästä talon sisälle. Mut mä ihan vilkasen, mä en ryöstä teitä. Huhuu! Kop. Sen verran vilkaisisin, kun mä... Onks tää olohuone tossa? Mä katson ihan sekunnin vaan, kun mä haluan nähdä, missä teillä on valokuvat ja telkkari. Että miten teillä on niinku tämä... Se on näin. Jatkoin kierrosta. Tää tämmöstä selvitystä suomalainen ja televisio. Onko teillä televisio? Kauan ei tarvinnut tässäkään paikassa lätistä, kun pääsin tutkimaan taloa sisältä käsin. Todella mukava ja ystävällinen rouva tarjosi minulle vielä mehuakin. Olihan lämmin ilma. Jatkoin eteenpäin luottavaisin mielin. Moi. Elä syö mua. Sen lisäksi, että talossa oli topakka vahti vastassa, myös koiran emäntä kysyi minulta ystävällisesti henkilötodistusta ja toimi minusta juuri niin kuin pitääkin. Seuraavassa kohteessa erittäin ystävällinen ja avulias isäntä päästi minut pahaa aavistamatta sisälle, eikä esittänyt minulle minkäänlaisia kysymyksiä. Saanko mä nähdä teidän olohuoneen? Miten siellä on sisustettu telkkarin suhteen tämä? Olohuoneen vuoden. Päivää. Onhan täällä joku kotosalla, kun kaikki on pois. Onko tää sekunti aikaa? Mä kyselisin, että kuinka monta telkkaria täällä on? Kolme. Vielä pitäisi saada veski ja olohuoneessa ja sitten olisi kai kaikissa huoneissa. Ja saanko mä nopeasti vilkasta? No, ai täällä sisällä. Niin, siis sen mä vaan näen ihan miten se on. Murtomiehen hommahan ei tuntunut yhtään hullummalta. Hälytysjärjestelmien ja arvotavaroiden tiirailun lisäksi ymmärsin, että asunnoissa on paljon muutakin murtomiehiä kiinnostavaa kuin kodin elektroniikka. Taide ja yksilölliset huonekalut on helppo kirjata rosvun muistilistaan kotikäyntien jälkeen. Onko sinulla mitään ekstra lisälaitteet? Oletko satsannut jotain kotiteatteria? Joo, kotiteatteri. Suurin huoli suomalaisella tuntui olevan siivoamaton olohuone. Ja lähes joka paikassa pyydeltiin minulta sotkua anteeksi. Saanko mä vilkaista nopeasti sitä? Joo, jos et kuole siihen. Ei. Miten ihmiset yleensä tällaisiin suhtautuu? Täytyy sanoa, että hyvin. Tässä talossa minut pyydettiin heti saman tien sisälle. Joku istu tuolle tuonne. No, kiitos. Lähdin kokeilemaan, josko Kauniaisten veroparatiisista löytyisi epäluuloisempia asukkaita. Moi. Moi. Anteeksi, että mä häiritsen. Mä en myy mitään enkä tuputa mitä. Mä kysyisin pari kysymystä.
Sympaattinen perheenäiti käski minut saman tien sisään sateesta. Moi. Moi. Anteeksi, mä häiritsen. Mulla olisi pyyntö, että mä saisin täältä muutaman kysymyksen kysyä. Onko teillä mitään lisälaitteita? Oletteko te niinku hankkinut mitään teatteria tai spesiaaleja? No, se nyt ei varsin kotiteatteri ole vahvistunut ollut, mutta kun se on hifi-systeemi, mutta en ole mahdollista. Niin jos mä saan nopeasti vilkasta, miten teillä on olohuone? Enää minulle ei ollut epäselvää, että miten murtovarkaat tietää, milloin ja mihin iskeä. Keskustelemalla sain nopeasti selville ihmisten ammatin, varakkuuden, jopa työajat ja lomat. Sekä tietenkin itse tarkastin, kannattaako asuntoihin murtautua. On hienoa, että suomalaiset ovat vieraanvaraisia ja ystävällisiä. Meillä ei joka puolella roiku munalukkoja eikä sähköaidat kierrä pihoja. Tulijaa ei uhkailla haulikolla niin kuin monessa muussa maassa. Mielestäni se ei kuitenkaan ole epäystävällistä pyytää henkilötodistusta nähtäväksi, oli ovella sitten kuka tahansa. Nuori mies katosi presidentinlinnan suuntaan kyselylomakkeineen eikä ole vielä palannut. Toinen nuori mies viettää aikaansa tässä talossa, Turussa Kakolanmäellä. Hän esiintyi huoltomiehenä, taloustutkijana ja poliisina. Huijaukset tuottivat 4 vuoden vankeustuomion. No sitten mä tarvitsen mitään kohteliaisuuksia. Ja niin se kuitenkin otti mun kassini ja kantoi tuohon oven taakse. No minä sanon, että nyt kiitos vaan näkemiin. No minä kannan sisälle asti. Ja minä avasin oven. Ukko tuli eteiseen. Laski kassin siihen. Ajoi nyt minun jalka poikki. Koskee niin kauheasti. Mutta no, missä ja tuossa se nyt poikki meni, sillä lattialla, että mitä se oikein höpisit. Ja hän vaan, ai. Mä sanoin, että minä soitan ambulanssin, että tiedät teidät sairaalaan. Juu, soittakaa vaan. Ja minä soitin ambulanssin, se tuli portille. Ja sitten poika sanoi, että minä lähden nyt sinne ambulanssiin. Ja kun se pääsi nämä portaat alas, niin se lähti kauheeta ravia juoksemaan kadulle ja karkuun. Mies tulee mukaan ja sanoo näin, että onko teillä rahaa? Mies sanoo, ei mulla mitään rahaa, mä oon eläkeihminen ja pienillä eläkkeillä. Elän, ei mulla mitään rahaa ole. Se kävi kaikki nämä huoneet, tuolla on yksi makuuhuone ja tuossa on makuuhuone. Se nosti joka purkin kannen ja sanoi, kyllä teillä on rahaa. Mitä se huijasi teiltä? 15 markkaa. Se otti mun lompakosta. Nyt hän ottaa auton ja nyt lähdetään äkkiä. Ja minun pitää nostaa hänelle rahaa 15 000. Oho. Hänen käytöksensä oli silti ilmeisesti hyvin kohteliasta. Aika kohtelias, joo. Hieno mies. Joo, hieno mies. Mutta vähän väärälle alalle antautunut. Kuka se tämä mies väitti olevansa ja mitä hän väitti tekevänsä? Hän tutkii vain näitä asioita. Näitä rikosasioita hän sanoi. Hän tutkii näitä. Väitti olevansa poliisi. No en minä tiedä, mikä ihan mitä sanoo. Hän tutkii näitä rikosasioita. No millä tavalla se tutkiminen liittyy nyt siihen, että hänen piti nähdä teidän rahanne? No hän tarvitsee ne rahoista ne jotkut numerot. Tarvitsee tässä tutkimustyössä. Kertoko poliisi, että te olitte yksi monista samalla tavalla petetystä? Hän on kymmeniä, ellei satoja ihmisiä huijannut erilaisilla tavoilla. Ei varmaan. Ei puhunut mitään. Ja tehtiin jonkunlainen pöytäkirja ja ne jäi sinne poliisille. Ja sen jälkeen poliisista ei ole kuulunut mitään. Mä en laske muuta kuin soittaa puhelimella, sitten mä lasken ihmisen sisälle. Etukäteen pitää sopia? Etukäteen pitää sopia. Kun ovikello soi,
katson reiästä. Siihen laitettiin isompi reikä ja lasi. Ja jos vetää siellä vieraan näköisen, en avaa ovea. Mutta jos on niin tutun näköinen ja tuttava, niin sitten mä avaan. Sen opitte tästä, että vieraan kanssa ei nyt sitten kaveerata. Se oli hyvä oppi. Joo. Aino Hartikan ja Irma Heinin lisäksi huijari varasti 15 muulta naiselta. Uhreja on menneiltä vuosilta paljon paljon lisää. Mitä heidän olisi pitänyt osata tehdä? Kyllä tärkein neuvo näin poliisina on se, että tuntemattomalle henkilölle ei ovea pitäisi avata. Toinen tärkeä seikka on, millä estetään vahinkojen synty, jos henkilö nyt jostain kumman syystä sisään sitten päästetään tai pääsee tulemaan, niin ei pidetä kotona paljon rahaa. Ja ehkä semmoinen terve epäluuloisuus on aina poikaa, kun ovelle ilmestyy henkilö, jota ei entuudestaan tunne. Minne paikkaan tahansa, missä on tuntemattoman henkilön kanssa tekemisissä. Jos tulee tämmöisiä selityksiä, niin kuin tässäkin tapauksessa, että esiinnyttiin poliisina. Soitetaan poliisille tai ilmoitetaan, että soitetaan poliisille, tarkistetaan mistä olet, oletko oikealla asialla. Oikea poliisi, jolla on asianmukaiset paperit, dokumentit mukanaan siitä, niin hän odottaa niin kauan, että varmistetaan. Jos henkilö sanoo olevansa taloyhtiön edustaja, huoltomies, isännöitsijä, kun tämmöinen isännöitsijä toimistoon voi soittaa ja varmistaa, että onko kyseinen henkilö oikealla asialla. Sen pituinen se. Ohjelma oli tässä. Ensi lauantaina me tapaamme jo kello 15.55, siis iltapäivällä. Silloin pääosassa on mies, jolta valtio vaati vahingon korvauksena 124 miljardia euroa. Olkaa mukana viikon päästä, niin saatte hämmästellä.